Uutisia Turusta. Ei virallisia, mutta todellisia. Sosiologit on tehneet tutkimuksen, missä on käynyt ilmi, että jos puolisot olisi täydellisiä rehellisiä toisillensa, niin ei tulisi ollenkaan niin paljon avioeroja kuin nykyään tulee. No, toisaalta jos olisi täydellisiä rehellisiä, niin ei tulisi kyllä niin paljon avioliittoikaan. Turku 2011 kulttuuripääkaupunki ohjelma on julkistettu ja siitä ei ole ollut paljon vielä kerrottavaa, mutta tämän joudun nyt sanomaan, että tämmöinenkin on tulos kuin monologi, mikä on vakina monologi, mikä pidetään täällä puistossa juuri. Tämä on yksi kulahtanut äijä, kun istuu tuossa penkillä ja hokee puoliaineet, tarttis saada. Semmoinen kurssi on pidetty Paimios kuin Kalevala jäsenkorjaus. Siellä on tämä metodi mahdottoman tehokas. Ajatellaan nyt vaikka tätä Lemminkäistä, kun hänen äiti sai hänet korjatuksi, vaikka hän oli ihan kappalina. Terve Sivvaa!